Niin, Matti, mä aina käytän nimeä Matti Ensio siinä väliin. Huomenta, tervetuloa, hauska nähdä. Kiitoksia. Tänään tulee sitten suomenkielinen laitos Egon Tainerin kirjasta Matti Nykänen Huipulla ja Montussa, joka oli suuri tapaus Keski-Euroopassa. Kysyn nyt mäkihypyn mestarilta, nyt kun tässä on mennyt aikaa urheiluuraa, niin mitkä ominaisuudet sinun mielestäsi sinussa tekivät sen, että olit vuosikausia ylivoimaisesti maailman paras? No, juniorista asti olen harjoitellut, voisinko väittää näin, että kaikista eniten koko maapallolla, ketkä täällä jää harrastaa. Ja totta kai on muutkin tänä päivänä harjoitettu paljon ja on otettu esimerkkiä siitä, miten kurialaista se asia on. Ja että se on, jos vertaa niin kuin armeijaan, niin armeija on niin kuin, se on niin kuin aika lailla sellainen tasainen paikka, mutta sitten kun ruvetaan niin kuin menemään itseensä ja muuta, niin kyllä täytyy myöntää, että urheilu on kovempi paikka kuin armeija. Tänne niin kuin vertauskuvallisesti. Tässä on jännä, tässä kirjassa käy ilmi, että oikeastaan teet 3-14-vuotiaana jo valinnan, että susta tulee ammatti mäkihyppääjä. Kun mietitään sitä kypsymistä siihen, sä oli kuitenkin nuori poika. Et oliko se harjoittelu, että tiesit, että tämä on se juttu, mikä on sun elämässä? No siihen täytyy, että niin mulla oli erittäin hyvät valmentajat, Pullin Matti ja Heikki Rusko ja kaikki taustatekijät oli todella hyviä. Ja sitten toinen juttu oli se, että mulla oli semmoinen intohimo tehdä tämä lajia ja mennä muiden ohitse. Ja sen jälkeen alkoi, tai siis se silloin kirjoittelu, varmasti jos tehtään siinä tutkimus, kenestä suomalaisista tai maailman henkilöstä on Suomessa kirjoitettu viimeisen 15 vuoden kuluttua enemmän, siis tiedätkö, millimetrejä. Se on aivan varmasti sinä, ylivoimainen joka päivä. Mistä se johtuu, Matti, että sä oot jatkuvasti otsikoissa? Se johtuu siitä mun työstä, että mä teen asioita, oli sitten negatiivista, mutta mä saan sen negatiivisuuden niin kuin käännettyä jollain ihmeen konstilla voitoksi. Ja media on se, meitä urheilijoita, niin taiteilijoita, niin kuin kaikkia muutkin ihmisiä, jotka on niin kuin tekemistä julkisuuden kanssa, niin pitää osata vaan lähteä liikkeelle, vaikka olisi kuinka masentunut olo, niin tsempata ja karpata itsensä ja mennä eteenpäin. Eli eteenpäin tarkoitan sillä, että niin kun ottaa itseensä niskasta kiinni ja mennä sinne estraadille ja mennä lenkille. Siellä on ihmisiä paljon ja minä muut, että se tekee siitä sen. Tässä oli hyvin koskettava kohtaus. Nythän tuli näyttää sun kerkua, kun olet ollut esiintymässä. Tuvat ovat täynnä ja ihmiset tulevat katsomaan sinua, kuuntelemaan sinua tavattoman paljon. Mutta tässä oli pari tosi herkkää kohtaa tässä kirjassa. Ja toinen oli se, kun sanoit ilmeisesti Tainerille tai muuten, että kysyn sinulta tai kysyn teiltä, että kuka teistä haluaisi olla minun housuissani? Kuka teistä haluaisi olla Matti Nykänen? Mitä sä tarkoitat tällä? Niin, mä tarkoitan sillä sitä, että kuka kestää sen paineen olla julkisuudessa. Ja ennen kaikkea se, että kuka jaksaa sinne julkisuudessa harjoitella ja mennä eteenpäin. Niin se on sanonta, ja se ei moni pysty. Yksi, joka siihen on pystynyt minun silmien nähden kuvaan otettuna, niin yksi, jota mä kunnioitan tässä hommassa erittäin paljon, niin on Jere Karalahti. Hän nousi sieltä, hän tuli sieltä vaikeuksien kautta ja hän on nyt huippu. Huipulla, tai oli huippu ja on huipulla taas. Vaikka häntä painostettiin, mutta siinä on takana se, että jääkiekkoliitto ja nää, niin, ja seura.
tuki antaa hänelle tukea, mutta meidän hiihtoliitto, jos verrataan minua, niin eihän he muuta kuin no se, näin ja niin. Että Matti, me tarvitaan tukea. Urheilija tarvitsee erittäin paljon tukea. Mutta tässä onkin sun persoonaan, tässä nyt ei ole mikään tämmöinen psykologinen juttu, mutta sun viimeisestä hypistä, siis kilpailuhypistön aikaa, tuommoinen 12-13 vuotta. Joo. Edelleen kun sä kävelet ulos tästä, menet tuohon Pasilaan kävelylle. Joo. Kaikki pysähtyy katsomaan, katso Matti Nykänen livenä. Eli kun sun persoonallisuudessa se, miten sä toimit ja teet, on jotain hyvin erikoista. On puhuttu ylivilkkaudesta. Joo. Tai sitten siitä, että sulla on alkoholiongelma. Sori, mä heitän mut naamaa vaan näin. Joo, kyllä. Sopiiks mä heitän sulle näin? Käy. Onko sulla alkoholiongelma? No, kyllä rehellisesti, niin kyllä mä alkoholia oon ottanut. Ja mä otin sitä muuten eilenkin ja nukuin pommiin. Ja mulle tuli hemmetimmoinen kiire tänne. Jos ei MTV3, teidän assistentit, tullut hakemaan mua, niin ne en olisi tässä nyt tällä hetkellä. Et meillä oli niin kuin, tää on nyt 6 päivän putki ollut päällä. Mä olen reissut, me oltu ympäri Suomea aivan. Täällä Helsingissä ollaan oltu. Meillä oli 2 keikkaa täällä ja sitä ajettiin Mervin kanssa uuteen kaupunkiin. Ja sitten ajettiin kotia. Ja sitten onneksi teille kiitos. Saatiin tulla lentokoneella tänne. Ja hei, sulla suuri kiitos ihan oikeasti, että sinä olet täällä. Nyt Matti, semmoinen kysymys, mitä sinä luonit? Siis tiedät, että siis Suomen kansa arvostaa, siis minä henkilöstöstä sun urheilusaavutukset aivan mittaamattomat. Vuonna 1983 tässä on haastattelu, se oli kai Helsingin Sanomat, ne kysyivät, että mikä on maailman tärkein asia sinun elämässäsi. Sinä vastasit, mäkihyppy, mikään ei ole tärkeämpää. Nyt on 2004 maaliskuun alku, Matti Nykänen. Mikä on sun tärkein asia sun elämässä? No, tärkein asia on tietenkin meidän perhe ja se, että se pysyy kasassa. Ja löypi, mikä värittää tilannetta, niin se ei välttämättä ole aina silleen, että mitä se niin kuin... Totta kai mä ymmärrän sen, että löypit tulee, ne painaa. Niin, mutta en minä sitä kärsi. Mä oon Mervin kanssa siitä puhunut tästä asiasta. Ja tärkeä homma tällä hetkellä on meidän tämä musiikkiura. Meillä tulee uutta levyä. Sitten meillä tulee uusi kirja, tulee syksyllä. Sitten on mikä kertoo taas Kaimerille, kirjoittaa sen. Ja sitten mikä on toimittajan näkökannalta se, mitä Matti Nykänen on ollut 5 vuoden ajan. Matti, ensin on Nykänen, kiitos käynnistä ja kaikkea hyvää.